No niin, morjesta vai. Tervetuloa uuden videon pariin. Tervetuloa mukaan Pirkahiihtoon. Teletään perjantaita ja startti olisi huomenna aamuna kello 7. Ollaan menossa voitelemaan suksia. Suksia sitten taas iskussa aamulla. Keli on niinku... Keli on aika onneton suoraan sanottuna. +3 ja mistä pientä tihkusaa, että ja aika haastava hiihtokeli tulossa, ei ole luvannut sen parempaa huomenna aamullekaan. Mutta tästä lähtee Pirkahiihon operaatio. Käydään voitelemassa sukset. Tästä se homma lähtee eteenpäin. Ensin poistetaan vanhat pitovoitteet. Sitten vähän karhennetaan. Pistetään tuommoista +2––2 luistoon. Tää keskiura aukaistaan. Noin on tehty luistovoitelu, sitten lähdetään vielä pitoon ja homma valmis. Pohjalle ihan pohjavoidetta.
Mutta näin, nyt olisi sukset voideltu ja pidot laitettu. Matkalla tosiaan 57 kilsaa ja tyylinä perinteinen. Tämmöstä keliä se on luvannut, +3 ja vähän jännittää missä kunnossa ladutta, mutta sehän selviää aamulla. Ja näin, jatketaan aamulla hommia. No niin, huomenta. Kello olisi 4:45 lauantai-aamuna. Starttiin 1,5 tuntia Pattieralla. Lähtö paikalle ajelleen sen 1,5 tuntia eli 7 en kerkeä, mutta se on liukua lähtö. 7-9 saa lähteä hiihtelemään. Ei ole sillä minuutin päälle, mutta vedetään nyt hyvä aamupala ja otetaan matkalle vähän banaania vielä ja sillä lailla. Se on nukkumaankin voinut jäädä, mutta tästä on kerran maksettu, niin pakko lähteä. Saisinko pyytää ottaa yhden kuvan, niin Noukkuja nyt on parikymmentä minuuttia, 21 minuuttia yli 7 on kello ja täältä harmaudesta valoa alkaa löytyä. vähän vauhtia toisen koivun jälkeen vasemmalle kavereiden perään. No näin sitä on startattu. Ja tää latu näyttää aika huonolta. Tuolla perinteisen uria en olla pysty hiihtämään ollenkaan. Tästä tulee kyllä aika Via Dolorosa. Ja sukset on pilalla tämä resyllä, se on ihan varma. Jos tää tämmösenä jatkuu. 57 kilsaa vedä tämmöstä. Välillä maa paistaa alta. Niin. Joo, se on vietävä sukset hiontaa tämä resyllä. Joo, ei oo perinteisen uria, mutta pystyykö niillä vetämään? No just ja just. Ja kato, siinä näkyy maata ja no ei pakko hypätä pois.
No niin, nyt on hiihetty se vajaa 16 kilsaa ja siinä oli äsken toinen huolto. Toinen huoltopiste oli äsken, mulla loppui akku tuolla aikaisemmin, niin ei voinut kuvata sitä ensimmäistä. Tossa vaihoin nyt akuja. Ja. Ei mitään, hyvin menee. Lähdetään hiihtelemään kohti seuraavaa huoltopistettä. Joo, eka huoltopisteellä join 2 mukia vettä ja 1 mukin mehua ja toisella huoltopisteellä otin energiakeeliin ja 1 mehumukin. Katsotaan minne riittää. Ja vettä. Anna vielä toinen. Kiitos. Haluaisitko nyt mehukeittoakin? – 25 kilometriä. Kiitos. Siellä ovat Juha Vehkalahti, Mikko Myllykoski, Enni-Maria Järventausta, Tero Hemiä, Milla Hallanoro, Heimo Pöyry, Kari Mäkipää, Mikko Ranta, Lauri Kämäräinen, Tuomas Niinisalo, Jouni Heiskanen, Seppo Lämminpää, Rietaojat, Lasse ja Veikko. Nämä aivan kymmenkin sieltä menevät. Ja sitten myöskin Pentti Virtanen, Anno Laine ovat juuri tulleet tuohon. Olli Kujans. Näin on kolmas huolto tehty ja hiihetty 25 kilsaa. Että. Siitä lähtee sitten toinen kierros. No niin, aletaan saapumaan. Kuninkaan lähtee huoltoon. 35 kilsaa hiihettä. 35 kilsaa takana. Tää on pelkkää tasatyöntöä. Aivan hirveä mulla. Aivan hirveä mulla. Otetaan urheilujuomaa.
sitten useamman, mutta laitettiin sen verran vähän, ettei hanskat. Joo, kiitos. Niin paljon saa kuin siellä. Juomaa löytyy tuolta seuraavasta. Niin, sieltä ohi vaan, täällä on meuraa ja kurkkua ja... Moro! Mehua on ja kurkkua on ja tomaattia ei ole. Rusinoita. Ja näin jää taakse. Hetkinen. 4 huoltopiste. Takana 35,7 kilsaa. Eli juna on jo kääntynyt. Siinä tankattiin energiaa. Keeli, energiajuoma ja vähän vettä ja suolakurkkua ja rusinoita. Eiköhän tällä taas jaksa seuraavalle huoltopisteelle mennä. On hiihetty se 46 kilometriä eli 10 tai 11 kilsaa edessä. Ei paha. Kyynärpäät on aivan tohjona. Ei pysty enää niin voimalla työtämään tasatyöntä eikä vuorotyöntä. Ei vaan kestänyt. Urheilujuomaa. Ja makeita ja mehua ja urheilujuomaa. Kaikki tuolla tarpeeksi. Eli tommosen urakan päälle vähän tankkaa. Maaliin Kaisa Juortamo. Kiitos. Näin. Sitten on enää 10 jäljellä. Ei paha, ei paha. Kyynärpäät vaan on aivan rikki, ei pysty työntämään, mutta. Ja viimeinen 10 menee vaikka pelkillä suksilla. Sieltä 50 kilometriä täynnä, 3 tuntia 54 minuuttia. Vielä viimeiset 7 kilometriä. Sitten on maalissa joo. Ja ottaa loppukiri. Muuten kyllä, mutta kyynärpäät on niin tulessa, että joka työnnöllä sattuu ja polttaa. Katsotaanpa sitten maalissa lisää.
Joni Kyykkä maaliin 3.28.27. Onneksi. Elina Houstikko, jos olet tässä alueella, niin ja vaikka olisit jossain muuallakin, niin voit tulla käymään tässä ajanehtopisteellä kuuluttamassa. Eli Elina Houstikko numero 1382. Sakari Junnila maaliin. Ja maaliin Juha Vehkalahti. No niin. Se on vielä kotimatkalla. Kerennyt vähän analysoimaan hiihtoa, niin tuli aika myrkyllinen keli itselle toi. Mikä se nyt oli? Pelkkää tasuria käytännössä. 95% tasatyöntöä. Mä haluaisin käyttää jalkojakin. Mä oon treenannut juoksua. Juossut paljon. Niin se oli pelkästään yläkropalle sitten se työ tossa. Ja kyynärpäät ei tykkää yhtään tommosesta. En tiedä onko niin väärä tekniikka vai mikä siinä on. Että ne kipeytyy. Joka tapauksessa. Muuten ihan tyytyväinen. Mitä aikatavoitteita ei ollut. Pääasia oli, että käyn suorittamassa ton hiidon. Ja olen erittäin tyytyväinen tuohon omaan aikaan. Keskikilometrivaihto oli kuin 4 minuuttia 40 sekuntia, 4 minuuttia 30 sekuntia. Saa olla oikein tyytyväinen tähän mun tasurin treeniin määrän suhteutettuna. En oo kauheasti ylävartaloa treenannut. Mutta näin. Mutta jos viihdyit videon parissa, niin paina peukkua ja jos tykkäät tämmösestä, niin tilaa kanava ja niin poispäin. Mä lähden nyt syömään ja saunomaan ja palautumaan. Ei muuta kuin katsellaan seuraavilla videoilla. Morjes! No niin, tässä mitä mä nopeasti katoin nämä pohjat, niin ei sinne mitään isompia skraiduja ole tullut. Että kyllä mä ihan säikähyksellä selvisin nyt tosta reissusta. Hyvä juttu.